Elikkä, hauska olla täällä. Mun nimi on Iida ja mukanani mulla on Henna Lilhonga. Hei hei. Ja Henna on toiminut aikaisemmin matematiikan opettajana Vaasan gymnasium lukiossa. Ja hän on käyttänyt EMAT-studiota opetuksessa ainakin, onko noin 5 vuotta? Onko se 5 tai 7 vuotta, jotain siellä välissä? Sanotaan 6. Okay. Joo, eli sekä lähiopetuksessa että nyt sitten koronavuosien aikana niin on mahtunut kokemusta mukaan. Ja nyt Henna on sitten virkavapaalla, joten hän on siirtynyt auttamaan meidät täällä EMAT Studio-tiimissä. Ja sehän on ihan loistavaa, niin saadaan opettaja mukaan tukemaan ja kertomaan tästä studiosta sitten muillekin opettajille. EMAT Studio on siis oppimisalusta, joka mahdollistaa jatkuvan ja välittömän palautteen antamisen matematiikan opetuksessa. Ja välitön palaute on erittäin tärkeä matematiikassa, sillä kaikki rakentuu aiemman opitun päälle. Eli matematiikassa, jos jotain on jäänyt oppimatta, niin on tosi vaikea oppia seuraavat asiat. Ja tähän me yritämme löytää ratkaisuja, kaikenlaisia erilaisia, ja EMAT Studiosta löytyy sit paljon apua siihen, että opiskelija ei jää yksin ongelmiensa parissa. Ja me ajateltiin, että esittelemme teille tänään 3 eri tapaa, miten EMAT Studiossa voidaan antaa välitöntä palautetta opiskelijalle. Eli eka on kaveri. Eli kaveri voi auttaa siinä, toinen on opettaja ja 3. tässä matematiikan tarkistin. Ja meillä on muutama videopätkä tässä nyt, missä näytetään ihan oikeasti tällaisia tilanteita, jossa opiskelija työskentelee EMAT Studiossa. Eli aloitetaan nyt sitten tällä ekalla, että miten oppilas voi saada apua kaverilta. Ja vaikka nyt koronavuosien aikana niin opiskelijat työskentelevät etänä, niin heidän ei tarvitse olla yksin silti. Ja tässä videossa niin nähdään sitten 3 oppilasta, ketkä ratkaisevat tehtäviä yhdessä. Ja opettaja Henna hyppää mukaan ja auttaa siinä välissä vähän. Ja yksi opiskelijoista jakaa näyttöä ja hän myös kirjoittaa ja muut sitten keskustelevat. Tämä video on nyt sitten ruotsiksi, mutta toivottavasti pärjäätte kuitenkin, eli näette, minkä näköistä siellä on. Ja kiinnittäkää huomiota siihen, miten oppilaat ensin miettivät ratkaisuja, sitten he huomaavat, että laskussa olikin virhe, ja he korjaavat tämän virheen, ja lopuksi submitoivat sitten ratkaisun opettajalle. Eli hyppään tuosta pois ja jaan nyt sitten eka videon tuossa teille. Eli näin. Siinähän se oli plus C. Joo. Plus. Eli tässä oikealla näkyy nyt ratkaisuruutu, mihin oppilas kirjoittaa tämän integraalin ratkaisun. Plus C. Sådär. Och där blir det ju då 9. Och så tar 27. Vi gör lite kul 1 på 73. 27. Ja, just det. Så blir det ju 8 delat på 3. Nej, blir det inte, vad heter det? Nej, oj nej, jag tänkte på 2. Det blir ju 9. Ja. Jag sa att 9. Alltså det är 9 sen, alltså de är delade på 3 blir det 9. Ja. Ja. Blir det bara? 9. Alltså du får ta bort till 3 delat på 3. Bara 9. Bara 9. Ja. Nej, men nu. Eller är det så? Jo. Jo. 27. Ja. Om vi räknar upp 9, alltså det var 9 helt i 27. Hej, så det? Ja, nu är det svaret. Mä en saa edes flikkoa. Eli nyt on lasku laskettu loppuun, mutta ne huomaa sitten kuitenkin, että alkoi ehkä olla oikein.
fyra kommer fem då. Jo, nej, jag funderar på att det fick inte av samma svar då. Åh, oh, gud. Tycker du det då? Jag tror inte, jo. Så vi borde ju av nu. Men flickor, ni har ju en tvåa där också, ser ni, när ni integrerar. Var har vi tvåa? Ja, inte en halva. Ja! Jag glömde det. Ja, ja, det var så. Eller noin, virhe löytyy. Så vi har ju som, i princip så kan man ju skriva det här som ett halvt. Sen kan man ju flytta dit. Ja, ja, så flyttar vi utan istället. Nu får vi en rätt. Ja, ja. Då blir det bara... Ja, då blir det så här. Blir inte det? Jo, nu blir det så där. Mm. Ja. Och sen så har vi en halva... Ja, korjaukset on näppärästi tehty silloin, kun no, ei tarvitse kirjoittaa kaikkea uudestaan. Se on ihan viikon paljon 9 gånger ett halvt, ei fyra kolme. Ja, och då får vi samma som det, så blir 9 tvåandelar nu istället. Ja, vad är 4,5 då? Yes. Var det enheten? No nu, heller borde vara. Ja. Elikkä näin. Nej, 4,5. Vill ni ta några screenshots? Jag vill ta screenshots. Yes, jag går från början. Men kan du skicka in det för det så får vi upp en finare. Ja, visst. Absolut. Elikkä noin. Totta, tässä nähtiin nyt, miten ne toimii yhdessä. Mä oon Henna käynyt tunnillasi ihan livenäkin. Ja olen huomannut, että opiskelijat tekevät paljon yhteistyötä. Kyllä. Joo. He ratkaisevat useasti tehtävät kahdestaan tai kolmeen ryhmissä. Mutta mun kysymys sulle on, että mitä hyötyä näet tästä työskentelytavasta? Ja onko se toiminut kans etänä? Luokassa minulla on usein ollut näin, että laitan ihan niin kuin ala-asteella oppilaat istumat niin kuin pyöreän pöydän ympäri, että heillä on mahdollisuus keskustella, ja teen usein näin, että heidän on niin kuin pakko myös keskustella. Ja luulen, että he oppivat paljon, kun keskustelevat toisten kanssa. Niin he oppivat niin kuin sekä selittämään, että oppivat uusia asioita. Ja kun ne tottuu siihen, niin sitten on myös helppo työskennellä etänä, kun ne on niin kuin tottunut siihen, että matematiikan tunneilla ei työskennellä yksin. Se ei ole vaan mun oma juttu. Se on koko luokan juttu. Joo, joo, ehdottomasti näin. Mitä sitten, katsotaan miltä tämä nyt sitten tuntuu opettajalle, eli se seuraava vaihe, miten... opettaja voi antaa palautetta opiskelijalle. Elikkä mulla on toinen video tässä, jossa näemme, miten kotitehtävien läpikäynti sujuu oppitunnin alussa, kun käytetään EMAT Studiota. Ja tuossa EMAT Studiossa opettaja näkee, kuinka paljon tehtäviä oppilas on tehnyt, mutta opettaja näkee myös, miten oppilaat ovat ratkaisseet tehtävät. Ja opettaja voi kommentoida ratkaisut henkilökohtaisesti tai lähettää esimerkkejä kaikille. Elikkä katsotaan sitten sitä seuraavaksi, miltä tämä näyttää studiossa. Noin. Tässä oppitunti on jo alkanut. Ja näette nyt sitten tehtäväkirjaa ja hypätään kesken tunti sisään siihen, kun Henna käy kotitehtävät läpi. Jag vet inte om ni har märkt, men jag har skickat lösningar åt er. Uppgift 1-9, det står facit till kapitel 2-1-8, alltså det ni hade som ville räkna förra gången på. Nu ska jag lägga vybredden så att den är så stor som möjligt. Jag skulle kunna ta göra lite större. Så här. Ser ni bra? Jo.
Jag kommer för det mesta så skickar jag alltid lösningar till de här uppgifterna och jag skickar inte egna lösningar utan jag skickar era lösningar. För det kan vara bra att se hur kompisar räknar och att kompisar räknar. Och här är då facit i uppgifterna 2, 3, 8, 9. Många av er hann göra de här på lektionen så därför hann jag skicka dem då. Och här är Fatima då, som visar att har man plus framför parentes så är det bara att plocka bort den där parentesen, inga tecken ändrar. Men sen när man ska förenkla så ska man komma ihåg att man kan bara slå ihop tredje gradstermen med tredje grads, andra grads med andra grads, första med första och sen konstanterna. Eli tässä Henna käy läpi ja näyttää, miten opiskelijat ovat vastanneet tehtäviin. Som polynomi ser ut så här. Så för att få det motsatta polynomen, så det var ju minus p. För att om man la ihop p och minus p så skulle det bli noll. Så då är det egentligen bara ett enda tecken på båda de här. Så då får vi det motsatta polynomen. Det här är egentligen lite samma plus framför parentes. Här på nian, polynomet p var givet. Och så stod det att ni skulle ta p minus det här femte gradspolynomet. Och då är det ju bara att ersätta p med det polynom som var givet. Och det var alltså det här. Och så är det minus. Och sen är det riktigt bra att det hållet innanför parentes det här. För nu är det lite farligare när vi har minustecken framför parentes. Så måste alla tecken här ändra när vi plockar bort parentesen. Då ska det se ut så här. Och sen slår man ihop 20 grads med 20 grads, då fanns det bara en. 50 grads med 50 grads och så vidare. Så man kan bara slå ihop likformiga termer, inte några andra. Så de här har jag skickat redan på lektionen. Och sen tänkte jag att jag går in i bunken. No niin. Elikkä tuossa nähtiin sitten, millä tavalla Henna tunnin alussa voi käyttää tätä järjestelmää siihen, että hän käy läksit läpi ja näyttää, että mitä asioita hän on nähnyt ennen kuin tunti alkaa, että missä on ollut ongelmia ja ketkä ovat pystyneet ratkaisemaan niitä. Sulla on Henna aika avoin tapa opettaa, tai sillä tavalla, että puhutaan avoimesti asioista tunnilla. Mitä mieltä opiskelijat ovat siitä, että heidän ratkaisut näytetään? Useimmiten ne ovat ylpeitä silloin, kun ne huomaa, että mä otan just heidän ratkaisun. Siksi mun on pakko aina ajatella, että olenko mä nyt tasapuolisesti ottanut oppilaiden ratkaisuja. Ja koska usein jää niin, että joku oppilas aina ratkaisee hyvin hienolla tavalla ja näin, niin voin usein myös laittaa niin kuin 2 tai 3 tai 4 eri tapaa ratkaista näitä tehtäviä niin, että monen äänet tulevat esiin. Just. Joo, kiinnostavaa. En ole oikeastaan... Joskus olen kysynyt alussa, että saanko näyttää, tai usein ollaan keskusteltu ihan avoimesti tästä. Ja kukaan ei ole sanonut, että mun ratkaisu et saa näyttää. Sitä ei ole koskaan tullut vastaan. Joo. Onkin ihan hienoa, että on näin avoin ympäristö silloin, kun ollaan tunnilla. Et yleensä kun itse miettin takaisin, niin silloin se oli vähän niin kuin pelottavaa tavallaan, että jos teki virheitä, niin kukaan ei saanut tietää siitä asiasta. Niin, ja usein voi myös kysyä, että nyt mä olen huomannut, että tällainen virhe, monet ovat tehneet niin kuin saman virheen, että mä voin sanoa, että no Emma, onko mahdollista, että mä näytän nyt sun ratkaisu, missä on tämä virhe, koska monet ovat tehneet. Nyt minä haluaisin tietää, että miten te olette ajatelleet tämän asian, koska niin monet ovat tehneet samalla lailla. Ja hän sanoi, joo, te ota vaan se esille, niin puhutaan siitä. Ja se on ihan kiva. Ja. Että ei aina tarvitse olla ihan ok ratkaisu. Ehdottomasti. Sitten viimeisenä,
mikä meillä oli, miten oppilas silloin, kun hän on yksin, niin millaista palautetta silloin voi saada. Ja tässä EMAT-studiossa meillä on tämä automaattinen matematiikan tarkistin. Ja mä näytän vähän, mitä se toimii tässä ihan livenä. Eli studiosta löytyy tällainen demokurssi, missä jokainen voi itse käydä kokeilemassa, miten ratkaistaan tehtäviä ja myös, että minkä näköistä se on opettajalle. Eli tämä demokurssi täällä. Täältä kun mä klikkaan ratkaise, täällä mun tehtävät näkyy täällä, ja sitten kun mä klikkaan ratkaise, niin avautuu tämä sama ruutu, mitä te näitte kanssa, missä ne opiskelijat työskentelevät silloin. Eli tässä, jos mä lähden tätä ratkaisemaan, niin tuossa mun seuraava vaihe olisi, että voisin vaikka kopioida niin mä lähden sitten työstämään tätä, eli laitan nyt sitten nimittäjät samaan suuruiseksi. Noin. Ja seuraava vaihe tuossa, kun mä lasken, on 4 ja tuosta tulee 6. Ja silloin voi yhdistää, eli tuosta tulee 5/6. Noin. Ja lopullinen vastaus tähän vielä lopuksi. Eli tässä järjestelmässä tarkistin käy läpi koko ratkaisu ja sitten myös, kuten muissakin ohjelmissa, eli se lopullinen vastaus. Mutta se tärkeinhän on se itse ratkaisu ja kaikki välivaiheet siinä välissä, jotta nähdään, miten oppilas on laskenut. Eli onneksi mä nyt sain kaikki oikein tässä, eli sekä koko päättely että vastaus on oikein. Jos olisin tehnyt virheen, niin se olisi näyttänyt juuri sillä rivillä, missä se virhe olisi ollut. Eli käykää kokeilemassa, miten tämä toimii, ja saatte nähdä, minkä tyyppistä apua tässä voi saada matematiikan tarkistimelta. Eli noin. Viimeisenä se, mitä me ollaan nyt viime aikana, niin kun korona-aikana on ollut paljon etäopetusta, niin olemme kuulleet, että löytyy paljon osaamisaukkoja nyt myös oppilaille, että sekä yläkouluissa, lukioissa ja ammattikouluissa, ammattikorkeakouluissa on sama huoli, että emme tiedä, mitä opiskelijat oikein osaavat, mitä on jäänyt oppimatta. Ja ollaan me nähty tätä aikaisemminkin, että ongelmia on. Ja eihän korona on yksin syyllinen siihen, että opiskelijoilla on osaamisaukkoja. Eli tämä on globaalinen ongelma ympäri maailmaa, niin opiskelijat opiskelevat matikkaa ilman, että ne koskaan saa apua ongelmiin. Ja se tarkoittaa sitä, että heillä on sit osaamisaukkoja aika monestakin asioista. Eli me ollaan nyt luotu tällaisia osaamiskartoituksia, jonka tuloksena tulostetaan opiskelijan oma osaamiskartta. Ja tämä on nyt helppo tapa, jos haluatte tutustua EMAT-studioon, niin helppo ja hyödyllinen tapa lähteä käyttämään studiota. Eli meillä on valmis patteri kysymyksiä, mitkä kattaa koko yläkoulun, mitä ollaan opittu yläkoulussa. Eli se tarkoittaa sitä, että ysiluokkalaiset esimerkiksi tai kasiluokkalaiset tai lukiolaiset, ammattikoululaiset tai korkeakoululaiset voivat kokeilla ja tehdä nämä testit. Ja sen jälkeen piirretään karttaa siitä, että mitä asiat ne on, osaa ja mitkä asiat ovat sellaiset, mihin pitäisi ruveta oppimaan ja paikkaamaan nämä osaamisaukot. Eli täältä näyttää tällainen tulos osaamiskartoituksesta. Eli opiskelija A on ratkaissut tehtäviä, mitkä liittyvät luvut- ja laskutoimituksiin, potensseihin, prosentteihin, yhtälöihin ja polynomiin. Ja sieltä on löytynyt nyt sitten ongelmakohtia, eli negatiivinen eksponentti, eksponenttina 0, polynomien yhteen- ja vähennyslasku, polynomien kiertolasku on nostettu isoimpina ongelmina tämän opiskelijan profiilissa. Ja meillä on myös materiaalit, minkä tämän jälkeen, eli kun nämä osaamisaukot on löydetty, eli oppilasta voi ohjata sitten eteenpäin lukemaan sitä teoriaa ja tekemään tehtäviä siinä. Tässä nähdään lupaava profiili, eli perusasiat on kunnossa.
Mut ongelmallinen profiili löytyy myös erittäin monelta opiskelijoilta, eli silloin nähdään, että on paljon punaista. Punainen siis tarkoittaa, että ei osaa sitä aluetta. Vihreä, täysvihreä on sitten, että oppilas osaa näitä. Ja silloin on tavallaan ei ole mistään järkeä, että tämä oppilas jatkaa opinnot ja oppii uusia asioita, koska ei hän tule oppimaan niitä koskaan, kun on nämä aukot siinä alussa. Niin, jos siinä luvut ja laskutoimitukset, niin siinä pitäisi olla aika vihreätä, jos haluaa niin kuin jatkaa opiskeluja. Joo. Ja tässä nähdään sitten opiskelija, jolla on hyvä profiili, vaan muutama pieni korjaus, mitä pitäisi katsoa, että nämä asiat on jäänyt oppimatta. Jos näitäkin jättää ja oppilas jatkaa, niin voi olla ongelmia, mutta ei kestä kauan, että korjaa sitten nämä muutamat asiat, mitkä löytyy sieltä. Eli tällä tavalla myös opiskelija itse saa tietoa siitä, että mitä hänen pitäisi osata ja mitkä on ne syyt siihen, että matikka on vaikea. Eli näillä sanoilla niin avataan puhelut keskusteluille ja kysymyksille, lopetaan jakamisen ja katsotaan, löytyykö jotain kysymyksiä meille, vastataan mielellään. Ihanaa, kiitos Iida ja Henna. Mahtavaa, tässä tuli samalla meille myös pieni kielikylpy ja matematiikan kertaus. Muutama kysymys ja kommentti sinne chattiin on jo tupsahtanut, laittakaa toki muutkin lisää. Siellä joku muistelee jo omia kouluvuosia, sitä miten liitutaululle laskemaan meneminen jännitti, että nykyään on vähän toisenlaista. Digivälineiden kautta voi niitä omia laskuja jakaa. Sitten kans havaintona, että tästähän opettajakin hahmottaa helpommin, että mitä pitää vielä yhdessä opiskella, mitä pitää opettaa toisin, jos siellä on toistuvia väärinkäsityksiä. Niin, ihan totta. No, mahtavat nuo tuossa lopussa esillä olleet osaamiskartoitukset. Siihenkin liittyen tuossa oli kysymys, että onko joku näkymä vanhemmille tai koteihin. Itsekin vanhempana mietin, että olisipa mahtava nähdä tuommoinen visuaalinen osaamiskartoitus siitä oman lapsen osaamisen kehittymisestä. Mutta minkälaisia näkymiä teillä olikaan sinne kotien suuntaan? Siis ehdottomasti tämä on meidän tavoite, että saadaan tällainen, että tässä vaiheessa luodaan raportteja noista osaamiskartoituksista. On tulossa linkki, johon myös vanhemmat pääsee. Eli silloin siitä tulee interaktiivinen kartta, mitä pääsee katsomaan. Eli muutama kuukausi vielä, niin saadaan tämäkin vanhemmille näkyviin. Nythän on tavallinen A4, ja sitten riippuu niin kuin lapsesta, jos hän näyttää siellä kotona sen tai ei. Joo. No niin, mahtavaa. Se oli niin selkeä tuo visualisointi ja värien kautta sitten heti näkee, että kuinka menee. Sitten meillä oli kysymys, että oliko niin, että tätä voisi yksittäinen opiskelija kokeilla ilman opettajan luomaa pohjaa tai opintokokonaisuutta? On, joo. Nyt sitä testiä voi tilata ja silloin opiskelija tekee sen yksin ja saa sen kartan siitä, se on ihan mahdollista. Ja sekin, että jos koulussa tehdään sitä, niin me ainoa mitä täytyy tehdä on, että varataan se aika, jolloin se testi on siinä luokassa. Ja sitten siinä pitäisi olla vain valvoja ja kaiutin päällä ja skriini, niin silloin me voidaan vetää sitä. Eli opettajan ei tarvitse tutustua mihinkään etukäteen, vaan kerrotaan opiskelijoille suoraan, miten tehdään. Niin se on yksi tapa kanssa, että miten sitä voi vaan tehdä koulussa ilman myös matematiikan opettajan perehtymistä sitä ennen. Ja. Kuinka laajasti eri puolilla IMAT Studio on tässä vaiheessa käytössä? No meillä on Suomessa nyt noin 5000 käyttäjää. Ympäri maailmaa on myös, eli meillä on käyttäjiä nyt yli 150 maasta. Mä luulen, että koko kartta on melkein täytetty. Muutama maa sieltä Afrikasta ei vielä löydy. Mutta lähinnä meitä käytetään nyt vielä tässä vaiheessa Suomessa. No mutta vau, vaikuttavaa. Jäin tuossa itse laskeskelemaan, että
e-emeli-kilpailun tulosten julkistamisesta. Siitä taitaa olla 4 kuukautta aikaa. Itse asiassa lyhyempi ajanjakso kuin ajattelinkaan. Hetki sittenhän me vasta gaalaa vietettiin. Mutta onko teillä toi e-emeli-kilpailun osallistuminen ja e-emeli-kilpailun voitto ehtinyt jollain lailla jo näkyä omassa toiminnassa? Onko sieltä syntynyt kehitysideoita tai jotakin muuta? On joo. Ja varsinkin just ammattiopisto ja ammattikorkeakoulupuolella, niin tässä kun näytettiin e-mail-kilpailussa, että myös aikuiset voivat käyttää tätä, niin sieltä on noussut paljon kiinnostusta ja ideoita myös. Nyt meillä on toimintaa näistä kansanopistoissa, eli siellä vedetään muutama kurssi muutamassa kaupungissa. Ja sieltä kyllä tulee koko ajan, että kun nämä vanhemmat ja siis aikuiset kertovat, että miten heitä voisi auttaa, niin kehitysideoita tulee vaikka kuinka paljon silloin. Mm-hmm. Ihanaa, mahtava kuulla. Miten, meinasiko Henna sanoa jotakin vai? Ei, ihan ok. Joo. No niin. Joo. Ehkä vaan, että mulla on nyt aivan mahtava kurssi menossa Lohjalla, jossa on monta aikuista, jotka haluavat oppia matematiikkaa. Voi, ihanaa. Joo, kyllä. Ja se on hieno huomata, että koskaan ei ole liian myöhäistä. Niin. Ja tässä kun oppii jotain matikassa, niin se heijastaa niin kuin eteenpäin. Eli sillä tavalla voi olla, että on... tulee yhtäkkiä ymmärtää, mitä on oppinut 4 vuoden aikana, vaan siitä, että yksi asia loksahtaa paikalleen. Se on varmasti totta. Se on niin ikään kuin palapelimäinen kokonaisuus. Siellä Piiakin chatissa jo innostui, että ei tekisi huonoa itsellekään kertaus. Tervetuloa Piia vaan mukaan. Ihanaa. Lähdetään kaikki sankoin joukoin. Ei, mutta tässä kohdin mä katselen, meillä on taas se perinteinen 2 minuuttia jäljellä. Hiljalleen alkaa kysymykset sieltä hiipua, niin tässä kohtaa varmaankin kiitellään IMAT Studio kuulumisten jakamisesta ja törmätään teihin taas jatkossa. Mä nappaan tuosta ennen kuin vielä lopetellaan, niin sen meidän webinaariaikataulun näkyviin. Eli nyt me ollaan Jaanan, HAMKin ja IMAT Studion johdolla startattu tämä meidän tämän syksyn EEM, eli webinaarisarja. 4-osainen webinaarisarja jatkuu siis vielä aina 2 viikon välein. 3 kertaa kohdataan. Kuun lopussa kuullaan sitten Tietoyhteiskunnan kehittämiskeskus ry Tieken kuulumisia. Ne ovat EEM-yhteistyökumppanina. Kertovat ajankohtaisista teemoista. Ja sitten kuullaan myös merkittävä oppimisen tekosarjan voittajan Luma-etäkoulun kuulumisia tässä kohdin. Tältä erää isot kiitokset minun puolestani sekä puhujille että osallistujille aktiivisista kysymyksistä ja osallistumisesta. Tavataan muutaman viikon päästä seuraavien e-emelien parissa. Kiitos paljon. Kiitoksia.